Huomenta. Mikrofoni syttyi. Kello on kyllä vasta minuuttia vaille, mutta tervetuloa nyt tähän systeemisen monitoimijaisen lastensuojelun väliseminaariin. Tämä on tosiaan tämmöinen nyt vähän puolivälin katselmus, että mitä on tapahtunut tämän systeemisen lastensuojelun työotteen ja sitä tukevan toimintamallin pilotoinnista tähän mennessä. Meillä on vähän ohjelman muutoksia, eli Marjo Malja onkin nyt estynyt tänään tulemasta tänne, joten meiltä jää nyt toi ministeriön avauspuheenvuoro tässä kohtaa pois. Mutta sitten me saadaan sieltä ministeriön suunnalta kyllä iltapäivällä puheenvuoro, kun Aulikki Kananoja tulee tänne kertomaan tämän selvityshenkilön kuormitukseen liittyvän selvityksen tämänhetkisistä ajatuksista. Mä oon Päivi Petrelius ja mä oon täällä THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä. Ja nyt tässä LAPEn aikana mun vastuulla on erityisesti nämä lastensuojelun avohuollon kehittämisasiat, mutta toki esimerkiksi tämä systeeminen malli niin koskee myös sijaishuoltoa yhtä lailla, ettei ole kysymys sillä tavalla semmoisesta avohuollon asiasta pelkästään. Meillä on tässä aamupäivällä nyt ensiksi Elina Aaltio täällä, meidän systeemisen mallin arviointitutkija, ja minä kerrotaan sekä tämmöisen arkitiedon että sitten Elinan tähän mennessä kokoaman tutkimustiedon avulla vähän siitä, että mitä me tiedetään tämän mallin pilotoinnista tähän mennessä. Ja sitten meillä on tosi kiinnostava sisältö sen jälkeen tähän tulossa, eli meillä on kolmen pilotoivan tiimin porukoita saatu tänne kertomaan näistä alkuvaiheen käynnistämiseen liittyvistä ja pilotoinnin käynnistämiseen liittyvistä kokemuksista, eli Vantaalta, Saarikasta ja Rovaniemeltä, eli etelästä, keskeltä ja pohjoisesta saadaan kokemuksia. Mutta pitemmittä puheitta me varmaan mennään nyt sitten asiaan ja lähdetään käymään läpi tätä puolivälin tilannetta sellaisena kuin se meille näyttäytyy. Ja tietysti THL ei ole tässä mitenkään nyt enää yksistään tämän pilotointia koskevan tiedon päällä, koska asia etenee siellä kunnissa ja maakunnissa ja sillä tavalla voidaan tehdä tästä tämmöinen yhteinen tiedonrakentelun seminaari myös, että kaikki tieto ollenkaan täällä meidän päässä tästä asiasta enää. Mutta